No, se on nyt sitä toista osaa tästä kylmäsavustuksesta. Mä olen tämän tämmöisellä kuvakulmalla, kun eikö ole korrea matto kuule tuossa laitoin ja varmaan ihmettelet tuota putkea, mitä varten tuossa putki on. Ja 2 jääkaappia ja jyrryt, että mittari pyörii ympyrää. Sitä ei tule ajateltua tuolla mulla on mittari niin yllällä tuolla. Se alkaisi nyt olla kohtalaisen nuo lukemat ihan niin kohtalaiset. Aamupäivällä vähän karkas, kun ei sitä tehnyt kapasiteettia, mikä tällä oli, ja sinne kun ätkäsi tuon savustimen, niin sehän rupesi kipuumaan kuule kun tikkapuuhun kuule lämpöjä. Aurinkosta ilmaahan topitte, kun 28 astetta on lämmintä täälläkin maalla. Ja no siinä vähän aikaa pähkäili ja sitten tein tuommoisen, näin sunnuntaipäivänä ne pitää vähän, onko joku, ei ole kaupoille alkaa olla 40 kilometriä matkaa, niin piti tuolla katsella noita vanhoja. Löysin tuommoisen haitariputken pätkän, niin minä tempasin siihen vanhaan pakastimeen tuon. Ja yhdistin nämä keskenään ja annan tuolta vanhalta pakastimelta nyt kyytiapua tälle jääviiliäkaapille. Olisin tietysti voinut syksyn käypi heittää mutta kun innostuu asiasta, niin se pitää kokeilla heti, ei sitä kannata syksyä. Eikä sitä tiedä milloin se tullut se lohen mieliteko, että pitää ne vehkeet olla, että ne pelaa, oliko kesä tai talvi. Ja nämä on tämmöisiä vanhan ajan reunivehkeet, että ne reuhoaa vielä talvellakin. Ja se on vähän vielä kesken, tuossa mulla on aika sopeva tuo väli, että meinasin siihen vielä sisäpuolelle pari venttiiliä läpi vettää sitten, että laitan semmosen, kun on tuonne tietokone tuuletusmoottoreita on, niin semmosen kiertoilma, savustus, kompressori ynnä muuta tämmösen jutskan. Siinäpähän sitten tulukkoon pakkasia tai kylmiä, niin aina pistelee toista kiinni ja toista aukkoon. Tuossa huomasin, kun katsoin sitä videoa, niin oli siitä, jolta mallia otin ja olen katsonut paljon sen videota. Onko se 1E, 63, 63 ja 2E. Tätä. Nyt meni oikein. Mullakin on niin hatarapää, että 3 kertaa sama asiaa pitää käydä hakemassa ja 4. kerralla huomaa, että ei vieläkään tullut mukaan. Mutta nyt on ihan mukava tässä. Hiet on kuivattu ja tilanne on taas hallinnassa, niin kuin sanotaan. Tuossa on tuommoiset, ottamassa tuommoissa murjasin tuommoisen munkin tuolta sisältä maalta. Täällä on aika rauhallista. Emäntä on kaupungissa. Parempi onkin, ei näe tämmöistä souta. Ja arvarin riipasat tommoset päiväkahvit, kun tuo vasarakin on jäänyt sinne. Kovaa ainetta se oli tuossa, kun mulukkasin noiden kanssa. Voidaan me vähän vilkasta, kyllä se varmaan kiinnostaa nuo kalat eikä nämä. Otetaan pikku tyyppikatselmus siellä. Voi hyvänä aika, kun se kun on neuvot saanut, niin voi että se on kuivua tuo pinta. Kyllä se ihan oikeassa oli
lyhennän tätä E63, että näin se pitää. Tämä pullo oli kans hätävarana täällä, että piti jäähytellä. Juustot on ylähyllyllä, voi hyvin nojailevat toisiaan vasten. Vähän voisi pikkasen niitä siirrellä tuossa. Ja lämpötilat on sopivat täällä. Täällähän se on sitten se generaattorihuone kerta kaikki. Pölläytetään pienet tyypit täältä. No niin, kyllä se varmaan nyt riittää. Savua on kuin pienessä pitäjässä. Eikä tässä muuta seuraavan kerran. Minähän puhun vähän, että 1 tai 2 tai 3 näitä. Kylläpä se pölläytti. Tuossa on tuo kahvimukikki. Se on tämmönen. Ei aina oo. Näkyykö se? Mullakin on aina joskus ne muumit soutelemassa. Nyt ne on tässä kupissa. Niin, kiirettä, ettei kahalle jouha näiden kalojen kanssa. Mutta hyvä se oli se ensimmäinenkin satsi. Tuossa on nyt ihan hissukseen livauteluana piirkaan päälle. Niin käsijarru päällä sitä pitää syödä sillä tavalla, että laittaa äkkiä pakkaseen. Ja kun pitää pakkasessa ja pikkusen käyttää siinä, malttaa ottaa vähän aikaa, että se vähän sulahtaa, niin sopii niin ohuja siivuja, että läpi näkyy. Että kyllä se hyvä juttu tämä on, että kaikille, mullakin on niin peukalo keskellä kämmentä kuin ikinä ossa ja kaiken maailman kommelukset sattuu, kun rupeaa jotain tekemään, mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa syntyy aina. No, tää oli näitä jääviiliä, kaappia, pakastimen kahtelua, mutta joku ehkä voi hyödyntää sitten tällä tavalla. Taitaa tulla kalanjalostustehas tästä kuule paikalle, ei tiedä vielä. Olla ihan hiljokseen. No nähdään sitten seuraavan kerran, kun ne on valmiita. Ne on tuossa laski, että 6 tunnin, 7 tunnin annan kunnolla kuivaa, että mukava sitten napsutella ja narskutella. Ei muuta kuin, missä se on mulla se esirippu. Täällähän se on ruokailu, että esirippu eteen ja hölkyn kölky. Moi.